Siis oikeesti mä en jaksa Kriston kuorsausta. Hei Mustu, voitko herättää Kriston? Mä en jaksa sen kuorsausta. Mä en oo koskemassa tohon haisunäätään. Ei se oo mikään haisunäätä. No joo, on se kyllä aika ärsyttävä ja ilkeä, koska se yrittää olla tän Tallin kingi, mutta no ei se oo haisunäätä. Tietäisitpä vaan, jos olisit tässä karsinassa. Sen kanssa. No tätä karsinaa on täynnä hevosen kakkaa. Ja täällä haisee. No hei Mustu, ei se nyt niin vaarallista oo. No okei sitten, kun te kaikki pakotatte. Mä sit herätän sen. Herätys, Krista. Kuka mut kehtaa herättää mun kauneusunilta? Liitytköhän sä Mustu siihen jotenkin? No ehkä saatoin sua vähän tökkiä, mutta joo. Mitä? Noi on noi seitit tuolla tallin seinässä. Ai nämäkö? Ne on vain koristeita, Kristo. Pelkäät sä niitä? En taatusti pelkää. No aha, mutta nyt on Halloween. Ai onks nyt Halloween? Voitteks niinku tietääks joku, että ei kai mulla tänään oo maastopäivää? Ha! Pelkääks jätkä Halloweenia? En taatusti! Mä en pelkää mitään! Onhan mä tän Tallin kingi, mutta mä en pelkää yhtään mitään. Missäköhän kaikki ihmiset on? Mulla ainakin alkaa olla jo nälkä. No siitä mä en tiedä. Tuolta kuuluu jotain juoksuaskelia. Kristo, se oli vaan Mia. Kylläkään mä nyt sen tiesin. Anteeksi sepät, mä oon tosi pahoillani, että mä oon näin myöhässä. Teillä on varmaan ihan hirveä nälkä. No niin onkin. Uihan pökälä ja nytten onkin Halloweeni myös. Voi himputin Halloween, no. Mun pitää hakea teille heinää. Nekin unohtuu. Voisi olla vähän nopeampaa toimintaa. No kyllä tämä tästä. No niin, täältä tulee heposet. Siinä teille. Ja siinä teille. Teille 2 vintiölle. Ja vielä sulle. Noin ikään. Mutta nyt voisin kyllä ruveta valmistelemaan Kristoa ja Arembraa maastoon tänään. Sanoks se maastoon? Mä en oo sinne kuule menossa. Oi Kristo, kyllä sä nyt kuule tänään voit sinne mennä. Ja se tulee olemaan kivaa. Ja tänään on vieläpä Halloween. Mutta mä nyt rupean kunnostamaan sinua ja Arembraa sinne maastoon. Ja Kristolla menee Milla ja Arembralla taisi mennä... en nyt muista hänen nimeä, mutta joo. Ai niin joo, Arembralla menee siis Maija. Eli Kristolla Milla ja Arembralla Maija. Joten tulkaas nyt sieltä tarhoista tänne. Noin, ensin sieltä Kristo. No
voi pylly. No niin. Tules, Kristo. Ei mä en haluu! Miksi et sä voinut ottaa vaikka mustua mieluummin? No niin, tules, mennään nyt. En mä haluu. No niin, sinä tulet nyt siihen. Mikä toi on? Mä haluun pois. Kristo, sä oot ihan nössykkää. Enkä oo. Sen sä saat kuule nähdä. Miksi mun oikeesti pitää mennä ton kanssa? Ja vielä arembra. Noin. No, en minä ehkä ihan vielä teitä varusta. Tytöt saa varustaa teidät kuule ihan itse, joten odottakaa siinä nyt hetki. Minä tuon teille vaikka heinää tuolta. Siinä niin teille heinää. Ai Miia, laitoit sä meille jo Arembra ja Kriston tohon? Joo, laitoin ne siihen juuri äsken. Kiitti. Me haetaan varustajat ja sitten me lähdetään sinne maastoon. Joo, ja se Anni tulee ihan kohta. Joo. Milla, ota sä vaikka ne tummat, niin mä otan nää vaaleet. Joo. No niin, Milla, lähetään. Heippa! Täällä maastossa on ihan parasta, koska mä en ollut pitkään aikaa maastossa, vai mitä Miia? Ei Miia, kun Maija. No jep. Senkin pupupöksy. En mä oo mikään pupupöksy. Kristo, ei sinne päin. Milla! Mä en tiedä, missä me ollaan. En mäkään. Arembra, me ollaan eksytty. Kylläkään mä nyt sen kuulin. Hei Milla, tuolla kaukana joku ihminen. Se ehkä osaa neuvoa meitä. Ai niinpäs onkin, meidän pelastus. Arembra, näyttääkö toi sun mielestä ihmiseltä? Ei. Se on niinku... Ei ku Milla, hetkinen. Miksi toi tyyppi näyttää aina oudolta? Ihan niin kuin siinä olisi verta. Kappas vain. Olette varmaan eksynyt. No, joo. Osaatko sä neuvoa meitä? Osaan. Nimittäin teidän oikea suuntanne on taivas. Milla, toi on joku murhaaja. Juokse! Talli hämättää tuolla jo! Mia! Ja! Herttinen, mitä te täällä säntäilette? Meitä jää taas vastassa joku murhaaja. Ai onko se tuolla kaukana? On se! Onneksi tytöt Anni on jo täällä. Anni! Mitä? Tuolla on joku murhaaja tuolla kaukaisuudessa. Eihän siellä ole mitään. No mut meitä jahtaa se.
Hei tytöt,